Moi. Minä kerron sinulle tarinan, jota kukaan muu koskaan ennen ei ole kertonut. Sen nimi on Sharik ja Nalle. Se kuuluu näin. Töpöhännän alla tuntuu joku muhkura. Rautan nappisilmääni ja kuiskaan. Sofia! Kuuluu huminaa. Avaan silmät ja huudan. Sofia! Ei kuulu mitään. Näkyy vain puiden latvoja ja valkoista taivasta. Odotan. Odotan lisää, ainakin välipalan pituisen ajan. Nimeni on Sharik ja olen Nalle. Minut omistaa tyttö, Sofia, joka asuu äidin kanssa keskuksessa. Sofia on muuttanut keskukseen äidin kanssa kaukaa tuhansien kilometrien päästä. Sofia on kertonut, että siellä kaukana heillä oli oma talo ja puutarha ja niin lämmin, että melkein aina voi uida ulkona. Ja isovanhemmat ja kavereita. Joskus illalla Sofian tyyny vähän kastuu, kun hän miettii sitä vanhaa kotia. Silloin menen aivan Sofian kylkeen kiinni. Aamulla kaikki on paremmin. Keskus on tosi iso talo, jossa on paljon huoneita. Huoneessa asuu perheitä tai vain aikuisia. Sofialla ja äidillä on oma huone. Keittiö ja kylpyhuone on käytävän varressa. Kahdesti viikossa Sofialla on kerho. Silloin menemme keskuksen alakertaan isoon huoneeseen. Minä istun naulakon päällä ja Sofia leikkii toisten lasten kanssa. Hän laittaa pieniä helmiä kiinni delfiinin muotoisiin alustoihin tai keittää leikisti riisiä ja teetä. Keskuksessa Sofia ja äiti odottavat jotain, mitä minä en ihan ymmärrä. Odotus kestää kauan ja on aika tylsää joskus. Välillä ajetaan pyörällä tai bussilla. Aamulla Sofia ja äiti melkein myöhästyvät bussista. Yhtäkkiä äiti huusi, tule pian! Nyt pitää juosta! Silloin juostiin hurjaa vauhtia metsäpolkua pitkin ja se tapahtui. Minä putosin. Nyt makaan yksin polulla. Tassuja palelee ja pelottaa, jos en pääsekään Sofian luo. Puut heiluvat, alkaa tummua. Odotan, itkettääkin. Yhtäkkiä säpsähdän. Joku tarttuu tassusta. Se on Sofia. Pussi palasi kaupungista ja Sofia näkee minut jo kaukaa. Sofian naama on iloinen, silmätkin naurussa. Sharik, hän kiljuu. Äiti hymyilee. Minä olen niin onnellinen, että sain Sofian takaisin. Varmasti olen maailman onnellisin Nalle. Mieti, millaisia ajatuksia tarina sinussa synnyttää. Mitkä asiat ovat sinulle kodissa tärkeitä, jotka tekevät kodistasi kodin? Tai oletko koskaan tavannut ihmistä, jolla ei ole omaa kotia? Ensi viikolla kuulet uuden tarinan. Siihen asti, moi! Moi!